Aurinkoista sunnuntaita vaan kaikille. Viikonlopusta ollaan selvitty hyvin. Nyt ruvetaan sopan tekoon välillä. Ihmiset. Ja tommosta vaikka. Välillä. Noin. Mitäs sinne muuta laittas? Mitä meillä täällä on? Pistetään tosta ja vähän vielä tommosia joukkoon. Noin. Noin. Sitten maitoa Suomesta. Sinne vaan kaikki. Noin. Maitoa. Laittaisiko siihen vähän vielä vettä? Noin. Sitten. Mitäs sinne muuta laitetaan? Suolaa. Olisiko ton verran hyvä? Suolaa. Sitten laitamme kurkumaa. Noin, vähän väriä. Ruohosipulia. Noin. Pippurista yrttimaustetta vähän. Noin. Siinä. Sitten kaikki tärkein. Tällaista herkkua. Ai, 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 ai. Sitten laitetaan vähän sipulia. Sipulia joukkoon ja makua antamaan. Puolet on sipulista lattialla. Noin. Yksi sipuli saa riittää. Lapatessa roiskuu. Taas on saatana lattiallakin sipulia. Joo. Olisikohan siinä nyt kaikki hyvät mausteet, ai ai ihmiset. Ai ai, mitä herkkua. Vaatiskohan se vielä jotain muuta? Onko meillä täällä mitään? Ja taas toi nakkipaketti on sulamaan. Perunaa täällä. Pistetään tosta vielä. Tuleehan terveyttä. Noin. Hyvä. On siellä nyt jotain tavaraa. Sitten keitellään tätä sellainen, olisiko tunti, pienellä lämmöllä. Siinä muhii. Jokohan tätä vähän maistais. Kyllä. Kyllä siitä hyvä tulee. Tästä tosta vielä lisää.
Näin, odotellaan.